ton kanssa. Nyt sit pitäis jatkaa pitkälle. Ja hyvää iltapäivää, arvoisa yleisö. Tässä videosarjassa näette, miten käy, kun lähtee ensimmäistä kertaa Trans-Euro-trailille soitellen sotaan tyylisesti kohti Lappia. Mukana mulla oli teltat sun muut härpäkkeet motocampingiin, ja nekin ihan ensimmäistä kertaa. Eipä se ihme ole, että täällä ajetaan rallia. Homma ei mene sitten maaliin asti, mutta reissu oli silti todella mahtava, sen kaikki 1000 kilsaa, mitä mittariin tuli noilla kesän 21 helteillä. Jos hiekkatiepäristely ja vähemmän kuljetut polut pitkin Suomea kiinnostaa, niin sitä on luvassa paljon. Tässä viidennessä ja viimeisessä osassa ylitetään Paanalansalmi lossilla ja jätetään leikki kesken Rautalammilla. Videon loppupuolella käyn läpi syitä reissun ennenaikaiseen loppuun ja jälkiviisastelen täältä tulevaisuudesta käsin. Tervetuloa kyytiin. Täytyy kyllä sanoa, että tää on todellakin niin hienosti tehty tänne tämmönen jälki. Tässä on ollut kova duuni niin kuin ajella näitä teitä ja katsoa kartasta, että minkäkin reitin saa yhdistettyä toisiinsa. Siinä olisi komiaa majoitusmaastoa. En olekaan nähnyt tämmöistä kunnon niin kuin kuivaa kangasmetsämäistä hommaa niin kuin moneen aikaan tällä reitillä. En oikeastaan lainkaan. Vasta täällä. 123 on tänään ajettu. Ja vielä ainakin 450 ajattelin päristellä. Katsotaan vaan, pystynkö siihen. Sitten käännyttiinkin oikein uralle. Täälläkin ensimmäinen tämmönen oikein tämän näköinen ura. Prätkän jälkeen näkyy paljon. Kyllä tässä niin mennään täällä siksakkia pohjoiseen etelään, mutta kai tässä sitten pikkuhiljaa sinne itää kohti hivuttaudutaan. Jaha, täällä onkin jotain. No niin, mennään siitä sitten ylös. Hieno puuha. No, täytyy nyt vaan koittaa ottaa rauhassa, ettei sato mitään. Täältä taas kukaan mua ihan pari päivää välttämättä löydä. Mitä mä sanoin just siitä rauhaksilteen ottamisesta? Heti kun tuli suora, niin niin mahtavaa touhua kyllä. Sieltä tultiinkin sitten mielenkiintoiseen paikkaan. Juha Kankkusen tielle. Selvä. Taas on lykätty menemään tämmöstä mettähiekkatietä vaikka kuinka jo pitkään. Mitäs täällä huudetaan? Puusilta. Selvä. Semmonen. Nyt lähdetään menemään ylös tämmöstä kuin Kaivannon vuori. Oho! Oho niin! Kylläpäs siinä on! Pääsi jousitus oikein kunnolla ekaa kertaa duuniin tällä reissulla. Oho! Onpa siinä nyt oikein
isompaakin möykkyä. No mitä nyt? Täällä on Paanalan salmi. Elikkä niinku lossi. Mutta se kulkee parin tunnin välein ja se on just kulkenut. Mulla on tässä nyt 1.5 tuntia odoteltavaa. Katotaas vähän. Joo, tilanne on se, että toi lossi menee tuossa tunnin päästä, niin ajattelin venailla nyt sitten sen, että en ole koskaan mennyt lossilla. Sekin tulee nyt ensimmäistä kertaa sitten koettua. Nyt ei onneksi aurinkoporota ihan täydeltä taivaalta, niin tässä viittii odotellakin. Ja plus, tuosta taitaa päästä uimaan. Aion mennä, ehdottomasti. Jaha. Siirretään sitä härveli tonne toisen härvelikyytiin nyt sitten. Joo. Tuonne tarvitsisi päästä toiselle puolelle ja en tiedä miten tämä systeemi toimii. Kai sieltä joku sitten tulee voitamaan. Mä niin hyvin oli perillä tästä reitistä, että en mä edes tiennyt, että tässä tulee lossi vastaan, mutta ei sillä niin väliä ole. Tuossa on kattelut nyt tuota reittiä ja näitä kilometrejä, mitä tässä tulee näinkin pienellä matkalla, niin kuin, kuinka paljon ollaan päästy etenemään. Niin. Kiitos, samoin. Semmonen ylitys. Sinne sitten. Muut menee kyytiin ja toiseen suuntaan sitten. Ja se oli niinku tässä sitten. Toi sälli tuli varmaan jostain saaresta. Se tuli sieltä tota veneellä tonne. Aika lepposaa hommaa lossi kuljettajana. On se veikeetä tälleen näitä peltojen keskeltä katsellaan, että just äsken tuli lossilla yli. Hieno kokemus. Ei se nyt niin erikoista ollut, mutta kerta ensimmäinenkin ja onneksi tuli venailtua. Nyt sitten jatketaan vaan ja katsotaan sitten mitä seuraavaksi tapahtuu. Ollaan Säkinmäen tiellä. Aikamoinen vuoristorata paikkopaikoin tää.
näe mitään, kun tulee niin iso tommonen möykky, niin täytyy hidastaa huipulla, että ei tiedä yhtään mitä siellä takana on. Vähän nyt tietysti näkee navista, että mihin suuntaan se niin kuin on kääntymässä, mutta jos siellä on joku peura poikittaa keskellä tietä, niin se ei näy. Nyt on ollut pitkän matkaa nopeita hiekkatietä. Tuossa olikin pitkään sellaista niinku ennen tuota lossia, niin se oli tosi hidasta etenemistä, mutta nyt on sellaista, että maisema vaihtuu taas. Tiedä sitten kuinka kauan, mutta mukava välillä, että mennään oikein lujaa. Nimenomaan hiekalla. Tuli semmonen kyltti, että vaarallinen lasku. En oo nähnyt semmoista ennen muuta kuin hiihtoreiteillä. Mutta ei ollut paskapuhetta. Tossa oli jo aiemmin vastaava, mutta ei ihan noin pahaa mutkaa siinä, mutta emmetin jyrkkä. Enpä niin jyrkkää alamäki ei ole tullut koskaan. On paukutettu menemään taas aika paljon. 185 kilsaa nyt mittarissa tälle päivälle. Oho! Jumalauta, mä en nähnyt tätä puuta yhtään. Toi edessä menevän auton pölyn takaa. Täytyy pitää vähän turvaväliä. Nyt alkoi ripottelemaan vettä. Jaha, katsotaan sitten. Kohta puoliin vähän, että mihinkä suuntaan kannattaa lähteä, voimmeko välttää vesisadetta. Onhan mulla tietysti nämä kamat vettä pitää ja mulla on vielä sadevaatteet, mutta se ei oikein innostais, kun ne on tuolla tällä hetkellä typerästi alimmaisena, kun näytti siltä, että ei tässä nyt semmosia tarvita ja plus ei jumalauta, mä paistun elävältä niitten alla nyt tällä kelillä, että siinä mielessä se on ihan sama, että kastunko mä hiestä vai vedestä. Itse asiassa varmaan parempi, että tulisi vähän kylmä. Täytyy vaan tarkistaa noin, että kaikki elektroniikkaromu on sitten suojassa. Jos vettä enemmän rupeaa tulemaan. Tissit. No. Melkomoiset. Siinäpä sokin veikeen näköinen lammikko. No niin, jumalauta. Onpas se järkyttävässä kuosissa tämä. Uhuh. Ei perkele. Tää oli tähän mennessä pahin. Nyt paistaa aurinko. Taitaa olla niin, että on paikallisia kuureja. En mä vielä kerinyt katsomaan. Pistin kameran päälle, kun tässä oli hyvän näköinen mesto. Kartan mukaan ja niinhän tää onkin. Tää silta tässä, niin tässä lukee, että sulasalmi. Se ei varmaan sitten, tämä on mennyt joskus jäähän. Nättiä maisemaa. Oh, nyt on kyllä perse pahasti puuduksissa, täytyy ottaa paussia, mut
vähän tuntuu siltä, että mä oon vähän yliarvioinut mun oma kykyni tässä touhussa, että kuinka pitkälle mä päivässä kerkeen ja aliarvioin aika pahasti tämän reitinkin, että millainen tää on. Perkele ja joku ötökkä suoraan keskelle nenää. Niin. Mun täytyy vähän ruveta nyt miettimään tosiaan, että millaisen muljautuksen mä teen tälle touhulle ja mihin suuntaan. Mutta palataan. Asia on pian tässä. Mä voisin nyt melkein vähän katsoa karttoja. Jaha, se oli Toholahden silta. Semmosta. Rautalampi. Rautalammilla ollaan ja kyllä siinä nyt niin kävi, että rautalammille tää retki jää kesken. Siihen on aika montakin syytä, mutta no, yhtenä isoimpana se, että ei kunto kestänyt. Ei, mä en ollut valmistautunut tähän yhtään. En ollut tutkinut reittiä etukäteen. Lähdin ihan soitellen sotaa. Ja sitten kun lähdin aivan liian lujaa. Ja ilman mitään suunnitelmaa. Toi viime yö oli ihan perseestä. Siis ei tässä kuumuudessa, se oli yksi syy. Ei tässä helvetin helteessä, ei todellakaan pystytellä telttoja ja näin. Ja sitten kun ei pystytellä telttoja, niin sitten tarvitsisi olla suunniteltuna ne, että missä ne yöpymiset on ja mieluiten vaikka vielä osa valmiiksi varattuina, koska ei tossa silloin kun ollaan liikenteessä, niin niitä kaikkia häärätä. Ja sitten kun on yksin liikenteessä, niin kaikki noi yksittäiset probleemit, mitä tulee, niin tuntuu monin verroin pahemmalta. Kun sit taas, että jos olisi joku toinen, ketä voisi hoitaa jonkun jutun ja näin. Mutta liikaa oli meikäläisellä yritystä lähteä, sillä toi on oikeesti niin helvetin monen päivän keikasu. Se on tosi raskasta puuhaa painaa noita hiekkateitä oikein kunnolla. Mutta ei mitään. Tuli yövyttyä nyt yhden kerran. En ole ikinä noin huonosti yöpynyt teltassa. Se on kokemus sinänsä sekin. Ja sit tuli lähdetty kyllä aamusti liikenteeseen ihan iloisin mielin, mutta kyllä se tossa sitten sen lossikyydin jälkeen, kun paukutin tulemaan tänne Rautalammille, niin totesin, että ei helvetti, että nyt alkaa olla paikat niin jumissa, että ei ole tullut riittävästi harjoiteltua ja sit mulla oli ihan liian tiukka aikataulu tähän reissuun, että nyt mä lähden korjailemaan itteeni Jyväskylän saunaa hotellihuoneeseen ja sitten sieltä jatkan todennäköisesti jotain vähän, siis en mä nyt mitään, jotain semmoista vähän iisimpää reittiä, mutta en mä nyt mitään valtateitä tykkää muutenkaan ajella, niin näin. Tämähän oli tämmönen. Ihan hyvä jees reissu, mutta jätetään nyt kesken tällä kertaa. En mä olis millään helvetilläkään, siis en mä olis, ei siinä olisi ollut mitään toivoakaan, että mä olisin kerinnyt siinä aikataulussa, mikä mulla oli, niin sinne Lappiin asti.
ei minkään valtakunnan toivoakaan. Mutta nyt mä tiedän millainen toi reitti on ja nyt mä osaan sitten jatkossa valmistautua siihen paremmin ja suunnitella sen paremmin. Ja nyt selvisi jo aika paljon, mitä mulla oli pielessä mun varustuksessa ja mitä on hyvää ja mitä tarvii tehdä toisella tavalla. Niin se on jo paljon eteenpäin. Kyllä tää mulle jäi nyt semmoiseksi, että sitä yritetään uudestaan. Vähän fiksummalla idealla ja paremmalla aikataululla ja rauhallisemmalla otteella. Ja todennäköisesti, jos helteet on tämmösiä, mitä nyt on ollut, että nytkin 2-8 ja näin, niin ei vittu, ei sitä tuu mitään. En mä voi lähteä edes yrittämään, kun ei sitä vaan tuu yhtään mitään. En silti sano, että olisi mitenkään ollut huono retki. Tää oli hyvä retki nyt tähän saakka ja rupes tuntuu siltä, että ei perkele, että jos mä nyt lähden tonne eteenpäin vielä jatkamaan tota hiekkateitä, niin mä päädyin aina vaan pitemmälle ja pitemmälle. Ja sitten kun tulee se fiilis, että nyt riittää, niin sitten ollaankin jo helvetin kaukana ja sieltä on kauhean tahiminen himaa. Niin kuvista näkyy, niin ei tää hiekkatiesurffailu nyt tohon loppunut vielä tältä reissulta, mutta suunta vaan vaihtui. Taisi olla se suunnitelman puuttuminen, niin kuin, että ei ollut mitään mietitty, että mihin yöksi ja näin, niin se oli varmaan se suuri juttu. Meinaan tällä hetkellä, kun mulla on suunnitelma valmiina ja päämääräni, niin tää on taas ihan helvetisti mukavampaa puuhaa. Ei se huono ollut tossa äskenkään, mutta siis se ylimääräinen paska ei häiritse mikään niinku tällä hetkellä. Tuntuu, että ei vaikkakaan kramppaa niin pahasti, kun on joku niinku muukin tavoite, kun et niellään niin paljon kilometrejä kuin pystytään päivän aikana, niin no niin, täältä sitten tulevaisuudesta vähän vielä jälkiviisasteluja. Oli erittäin hyvä valinta jättää reissu kesken ja painua Jyväskylän ilmastoituun hotellihuoneeseen. Illalla kun kävin syömässä ja ottamassa muutaman oluen, oli niin puhki päivän ajoista, että ajatuskin teltan kasailusta vitutti niin paljon, että nauratti. Kuumuus oli se suurin ongelma, joka teki muistakin ongelmista isompia. 1000 kilsaa tuolle reissulle sitten lopulta tuli pituutta ja kolmantena päivänä ajelin Jyväskylästä Loimaalle hiekkateitä pitkin. Mutta ei se motivaatio mihinkään kadonnut. Tämä kesken jäänyt reissu jäi sen verran kaivelemaan, että parin kuukauden päästä syksymmällä lähdin yrittämään uudestaan ja tällä kertaa läntistä tetreittiä. Sille reissulle ei teltta lähtenyt messiin. Pääsin sillä reissulla lopulta Lappiin asti, mutta ei sekään matka ihan putkeen mennyt. Ei mennä kuitenkaan asioiden edelle. Tämä reissu oli tällainen ja seuraavasta tuleekin sitten vielä mielenkiintoisemmat videot seurattavaksi tämän talven aikana. Pysykää kuulolla ja laittakaa kanavatilaukseen, jos ette sitä ole jo tehneet. Tähän lopuksi vielä pieni montaasi siitä, kuinka paljon kuumuus aiheutti vitutusta joka asiaan seuraavan päivän kotimatkan aluksi. Mitä vittua? Koita nyt löytää itses. Hei, haloo. Mitä vittua? Ei vittu voi ruveta sekoilemaan nyt. Tee nyt vittu jotain. Ei perkele, lopeta nyt se saatana nulina. Jumalauta, on kuumaa. Huhhuh. Suunnattoman kuuma tällä hetkellä, kun aurinko rupesi paistelemaan tuolta. Lämpötila on vaan 22, mutta tässä satoi just vettä ja nyt on tosi painostava ilma. Mä hikoilen kuin pieni sika. Rupee menee mielenkiinto tästä mopoilusta pikkuhiljaa tähän vitukuumuuteen. Ei niinku ei tästä tuu enää hevovittuakaan. Ilma oikein tolleen niinku kosteena höyrystä. Nyt on ihan helvetin hikinen keli.
kaikki tavarat on nyt vesitiiviisti pakattu, niin tulkoot vaikka jumalalta niin paljon kuin vaan pystyy satamaan. Mä haluan kastua. Pysähtyä en aio enää. Varmaan en ehkä pysähdy matkalla kuin kerran juomaan vettä, jos onnistun tästä kypärän välistä. Näitä vitun hanskoja mä en enää ota pois kädestä kertaakaan. Näitä ei saa vitullakaan käteen. Nää on ihan surkeet. Sysi paskat. Mikä nää mahtoi olla? En mä tiedä. Roskiin menee tän reissun jälkeen.